arabit, jotka asuvat Israelissa ja niin edelleen. Mutta nyt ei ole tarkoitus pihan puhua niistä, mutta sen verran vaan mainitsen näitä asioita ja tuli mieleen tämä. Mutta sen verran sanon, että kun Jeesus on minulla ensimmäisenä syvä, niin kyllä minulla aika voimakkaasti on sitten myöskin Israel minun sydämessäni ja Jerusalem nimenomaan. Ja kyllä se on paras paikka minulle Israelissa. Kun minä menen Jerusalemiin, niin minä aina kyllä otan yhden päivän, että kävelen siellä kaupungilla ja menen Ben-Jehuda kadulle ja istuskelen siellä ja katselen sitä elämää, mitä siellä on. Kyllä se on niin sykähdyttävä aina, kun siellä on. Ja sitten kun siinä näkee sen, että kaikki ne, mitä Jumala on profeetioissa sanonut, se on täyttynyt ja täyttyy kaiken aikaa. Se, että Israelin juutalaisia muuttaa nyt Israeliin, niin tehän tiedätte, että se tarkoittaa sitä, että koko ajan Jumalan lupaukset täyttyvät. Sitähän se on. Se on mun yksi lempiaihe muuten puhua näistä, miten Jumalan lupaukset ovat toteutuneet, täyttyneet, mutta nyt enää jo puhua siitä. Se on sitten nästa gången, jos semmoista on sitten. Mutta kiitoksia kuitenkin tässä jo yhteydessä myöskin siitä, että kutsuitte tänne tämän Raamattukodin työn merkeissä. Ja kiitos Tommi ja vaimosi ja seurakunta, jotka olette katsoneet arvollisiksi meidät, että voidaan tulla puhumaan tällaista asiasta. Kiitos siitä. Ja kiitos siitä lahjasta, jonka annoitte. Se on menevä todellakin. Me teemme työtä vain sen Jerusalemin Raamattukodin hyväksi. Ja sinne välitämme sitä apua, mitä he tarvitsevat siellä. Ja se on ihana olla tällaisessa työssä mukana. Tämän puheen aiheeksi oli laitettu, tai pyysin laittamaan, se oli minä, joka pyysin laittamaan, Jumalan sanan, tai anteeksi, kirjoitusten voima. Mutta yhtä lailla se voidaan tietysti myöskin sitten otsikoida, että Jumalan sanan voima. Mutta mä haluaisin otsikoida sen, koska ne ovat oikeastaan yhtä. Jumalan sana ja Jumalan kirjoitus, ne ovat yhtä. Ei niitä voi erottaa toinen toisistaan. Minä en yritä esiintyä jotenkin viisaana, kun en ehkä sitä olekaan, mutta joka tapauksessa vanhassa testamentissa, kun puhutaan sanasta, niin sillä on kolme eri merkitystä. Kun me puhumme sanasta, niin me yleensä ymmärrämme, että okei, se on sitä, mitä me puhumme. Toki sitten, kun se musteella pistetään tänne kirjaan, niin se on sitten kirjoitettu myöskin. Mutta kun hebrean kielessä vanhan testamentin sana, jota en nyt täytyy teille sanomaan, enkä osaa hebreaa, mutta tietysti kun on kaiken maailman ihanat sanakirjat ja tietokirjat ja muut, niin sieltä voi sitä tarkistaa. Osaan hebreaa kyllä jonkun verran sen tähden, kun olen siellä käynyt Israelissa niin paljon, niin sitä ihan väkisinkin tarttuu jo mukaan sitten. Niin sillä on kolme merkitystä. Ensinnäkin se on se sana ja puhe, mutta se on myöskin, voidaan kääntää, merkityksen sisältämä lausuma. Se on, niin kuin voidaan kääntää se hebrean kielen sana, siis sanasta. Toiseksi se on asia tai toiminta. Kolmanneksi jokin syy. Kaikki nämä löytyy hebrean kielestä siitä sille sanalle merkityksensä. Ja kun sitten siellä löytyy tietysti sitten verbinä tämä sama sana, niin se tarkoittaa luova Jumalan sana. Jumala sanoi tai Jumala käski. Kaikki nämä merkitykset löytyy siitä sanasta. Ja tämähän on meille tuttua. Tai otetaan nyt ihan ensiksi myöskin sitten, kun UT, eli siis Uusi testamentti, puhuu sanasta, niin siinä käytetään tätä logos-sanaa, joka on monille teille tuttu. Ja se tarkoittaa puhuttua sanaa. Mutta sitten siellä on toinen merkitys myöskin, reema, tälle sanalle. Toinen käännös, reema-sana. Ja se tarkoittaa sitä, että sana tulee eläväksi ja voimaksi. Se ei ole vain puhuttu sana. Sä voit kuulla jonkun, tai lukeakin jonkun kauniin lauseen tältä Raamatusta. Mutta ellei se tule sinulle niin kuin elämäksi sinun elämässäsi, siis todeksi, niin ei sillä paljon sillä sanalla ole mitään merkitystä, eikö niin? Niinhän se on. Sä voit ihailla, että onpa hieno sana, rakastaa esimerkiksi sana.
Onpa kaunis sana, mutta mitä se tarkoittaa, se rakastaa? Ei se ole vain kaunis sana, vaan se tarkoittaa sitä, että siinä on määrätty merkitys. Enkä nyt lähde sitä sen enempää tässä nyt peilaamaan, mitä kaikkea siellä on, mitä se tarkoittaa meidän ihmisten kesken. Mutta kun puhutaan Jumalasta, että hän rakastaa, niin mitä se tarkoittaa? Sitäkö, että se on sana, että Jumala sanoo meille, että minä rakastan sinua? Se on sitä myöskin. Mutta olette varmasti ymmärtäneet varmasti sen, että Jumala on itse rakkaus. Siis se on olennainen osa häntä. Hän on itse rakkaus. Siis et sä voi erottaa Jumalasta, että huomenna, tänään hän rakastaa, mutta huomenna hän ei enää rakasta. Tai ylihuomenna. Tai sitten tulee sitten joku hetki, jossa hän rakastaa, mutta sitten taas häipyy jonnekin se. Ei koskaan näin. Koska Jumalan olemus on rakkaus, niin se ei häviä koskaan milloinkaan mihinkään. Hän rakastaa aina. Tai että Jumala on pyhä. Oletko ajatellut, mitä se tarkoittaa? Hän on aina pyhä. Ei hän muutu yhtään pyhemmäksi, siis tai me emme voi muuttaa häntä mihinkään. Hän on aina pyhä, niin kuin hän on muuttumaton. Erään kerran olin tilanteessa, saa olla joskus hyvissä hetkissä, niin kuin tekee, niin olin tilanteessa, jossa olimme Jerusalemissa siellä Raamattukodilla sapaattiaterialla, ja siellä oli näitä Raamattukodin ihmisiä, työntekijöitä, ja sitten oli mukana, Mirja oli nähtävästi kutsunut erään professorin mukaan siihen, ja keskusteltiin siinä Raamatun asioita, ja sitten tuli keskustelua myöskin Isämeidän rukouksesta. Ja tämä mies, joka opettaa siellä yliopistossa ja opettaa myöskin siellä Raamattukursseilla välillä, niin sanoi, että kun on kysymys Isämeidän rukouksesta, niin sehän alkaa näin, että tai siis alkaa Isämeidän, joka olet taivaassa, mutta sitten toinen kohta tulee, että pyhitetty olkoon sinun nimesi. Niin hän sanoi, että ei me oikeastaan voitaisi rukoilla niin, koska se on väärin. Koska me emme voi pyhittää Jumalan nimeä. Siis me emme voi tehdä Jumalaa pyhemmäksi, koska hän on pyhä. Niin oikeastaan meidän pitäisi rukoilla, että pyhä on sinun nimesi vain. Ei ollenkaan, että pyhitetty, koska pyhä on sinun nimesi. No, nyt ei, älkää tehkö vääriä johtopäätöksiä, että nyt se on väärin, että kun minä rukoilen, että pyhitetty olkoon sinun nimesi. Älkää tehkö tätä, vaan ajatelkaa niin, että se minulle selvensi sitä ajatusta, että kun minä rukoilin, minä en voi Jumalaa muuttaa, pyhittää. Mutta tietysti minä omassa elämässäni voin hänet pyhittää, siis, tai erottaa hänet olemaan se pyhä Jumala, joka hän on. Toivottavasti ymmärrätte nyt jotenkin tämän selityksen. No, joka tapauksessa niin minä olen kyllä sen jälkeen rukoillut, että pyhä on sinun nimesi. Ja koen sen näin, mutta jos rukoilet, että pyhitetty olkoon sinun nimesi, älä tunne syyllisyyttä. Koska kun me jotakin opitaan, niin meidän on vaikea päästä siitä pois ja kääntää se johonkin toiseen. Mutta tämä ajatus on oikea, niin kuin tämä professori, että pyhä on sinun nimesi. Mehän ylistämme Jumalaa siitä, että hän on pyhä, hän on kaikkivaltias, hän on iankaikkinen, hän on muuttumaton, hän on se rakkaus ja niin edelleen. Mehän voitaisiin lukea tai luetella Jumalasta vaikka mitä, mutta tätähän se merkitsee. Jumala sanoi, tulko valkeus, ja valkeus tuli. Eli siinä tapahtui tämä, että Jumalan sana oli luova voima. Minkä tähden? Sen tähden, että Jumala itse on mukana siinä sanassa. Kaikki se, mitä hän on, niin on mukana siinä sanassa. Meidän on joskus hirveän vaikea käsittää, mutta Pyhä Henki avaa ihmeellisellä tavalla joskus näitä asioita. Ja ymmärtää se, että kun Jumala sanoo, että tulkoon valkeus, kun hän itse on valkeus, niin ei hän voi mitään muuta tapahtua, että valkeus tulee. Eikö? Siis se on seuraus siitä, mitä hän on. Yksinkertaisesti. No niin, mennään eteenpäin. En ole niitä puhuja, jotka haluaisin väsyttää kuulijoita.
Ensin hän sana kulki suullisena perimätietona tuhansia vuosia sieltä alusta, ennen kuin sitten tuettiin kirjoittamaan tätä kirjoitettua sanaa. Sehän kulki perimätietona. Ja se on muuten suullinen perimätieto juutalaisessa kulttuurissa on edelleenkin hyvin tärkeää. Alusta lähtien hän Jumala myöskin sanoi kansallensa, että kerro niistä minun asioistani, kerro ihmeistä, välitä ne lastesi lapselle ja niin edelleen. Ja niin se meni tämä sana eteenpäin ja välittyi se tieto siitä alusta lähtien. Minä olen semmoinen saarnamies, joka uskon hyvin kirjaimellisesti Raamatun. Mutta minä en käy tässä nyt kenenkään kanssa väittelemään näistä asioista, muistakaa se. Mutta joka tapauksessa minä uskon siihen. Mutta joka tapauksessa näen sen, että se tieto, mikä sieltä sitten tallennettiin tänne Raamattuun, niin välittyi tällä tavalla suullisen perimätiedon kautta. Mutta jossakin hetkessä sitä Jumala halusi, että tämä sana myöskin kirjoitetaan ylös, että se varmasti muistetaan. Ja niinpä sitten Moosekselle, joka sai hyvän koulutuksen ja kasvatuksen siellä Egyptin hovissa, niin hänelle annettiin tehtäväksi kirjoittaa näitä ylös. No siinä oli varmasti muitakin kirjoittajia. Minä myhdyn siihen, mutta hänen kirjoittamisekseen on laitettu nämä. Myöskin uskon siihen, jonka jotkut muutkin sanovat näin, että Mooses sai myöskin profeetaalista tietoa taaksepäin niistä asioista. Minä uskon siihen. Tämä ei ole pelkästään minun väittämä. Mutta älkää tehkö näistäkään sellaisia uskonkysymyksiä, että jos ei usko tuohon, niin ei pääse taivaaseen. Meillä on helposti tehdä kaikista sitä semmoinen, että jaa, jos en minä just noin usko, niin eihän mä pääse taivaaseen. Ei se niin ole. Tärkeintä, kun sä uskot Jeesukseen, niin sä pääset aina taivaaseen. No niin, mutta mä kerron nyt vaan tätä, miten tämä kirjallinen, miten kirjoitettu sana lähti sitten. Ja yksi huikeimpia Raamatun kohtia minulle on aina ollut se, tosin siellä on muitakin, mutta yksi huikeimpia kohtia on se, kun toisessa Mooseksen kirjassa luvussa 32 jakeessa 15 ja 16 on näin kerrottuna. Siis luku 32 ja 15 ja 16. Ja taulut olivat Jumalan tekemät. Ja kirjoitus oli Jumalan kirjoitusta, joka oli tauluihin kaiverrettu. Minä uskon juuri niin kuin tässä on kirjoitettu, että Jumala kirjoitti sen kirjoituksen niihin laintauluihin. Tässä oli kysymyksessä laintauluista. Olisi huikea ollut olla mukana siinä paikalla. Kun Jumala kirjoitti, miten se tapahtui? Siis Jumala kirjoitti omalla kädellään tauluihin kirjoituksen. Hän ei ole meille joku henki, vain henki tai joku aineeton Jumala. Hän on Jumala, joka kykenee tekemään mitä vain. Hän siis kirjoitti. Minä en tiedä, oliko se sormi, mutta joka tapauksessa hän kirjoitti. Ja minä uskon 100%, että se oli Jumala, joka kirjoitti. En tiedä, oliko tämän jälkeen sitten, lähtikö tämä käsky Moosekselle kirjoittaa sitten nämä muutkin kirjoitukset talteen. Siihen en ota kantaa, mutta joka tapauksessa Jumala kirjoitti. Mooses kääntyi, astui alas vuorelta. Hänen kädessä oli kaksi laintaulua ja tauluihin oli kirjoitettu molemmille puolille, etupuolelle ja takapuolelle. Niihin oli niihin kirjoitettu. Niin minun piti lukea näin päin se, mutta joka tapauksessa ja taulut olivat Jumalan tekemät ja kirjoitus oli Jumalan kirjoitusta, joka oli tauluihin kaiverrettu. Jumala kirjoitti. Meillä on tänä päivänä tämä kirjoitettu sana, kiitos Jumalalle. Ei ole ainoastaan se suullinen perimätieto, vaan kirjoitettu sana. Joskin, rakkaat ystävät, on hyvä, että niitä asioita, niistä emme tee uskon
niin kuin perustaa. Mutta kun me koemme näitä Jumalan asioita, niin on ihan oikein, että me seurakunnassa jaamme toinen toistemme kesken, mitä minä olen saanut Jumalalta kertoa toinen toisillemme. Se on Jumalan tahto. Eikö? Meidän pitäisi enemmänkin harrastaa sitä. Uuden testamentin seurakunta harrasti paljon sitä, että ne kertoi toinen toiselle, että hei, mä oon kokenut tällaisen asian. Ja, siis ymmärrätte oikein, kun sanoin, että me emme perusta uskoamme niihin, mutta ne vahvistaa meidän uskomme. Ne auttaa meitä, ne virvoittaa meitä, ne rohkaisee meitä. Eikö? Mutta on hienoa, että Jumalan hengen johtamina, niin kuin Pietarin kirjeessä kirjoitetaan, että siinä puhutaan profetioista, mutta toki siihen voidaan ihan yhtä lailla liittää tämä Jumalan sana, niin kuin ilmestyskirjassakin sanotaan, että kaikki kirjoitukset, jotka sinne on kirjoittu, ne pitää ottaa sellaisena kuin ne on kirjoitettu. Ja joka tapauksessa Pietari kirjoittaa, ei ole mitään profeettia syntynyt ihmisen tahdosta, vaan jokainen profeetia, joka on syntynyt, tai kirjoitus, joka on syntynyt, sen pyhän hengen johtamina ihmiset kirjoittivat tänne Raamattuun. Me uskomme siihen, että tämä Raamattu on pyhän hengen johtamana kirjoitettu meille. Eikö niin? Ja on ihanaa, että me saamme lukea sitä sellaisena. Minä aina ajattelen, kun luen Raamattua, että uudelleen ja uudelleen, että minulle Jumala puhuu aina silloin. Jotakin aina Jumala puhuu minulle. Jumala puhuu sinulle. Tiedän, että Jumala on puhunut sinulle ja Jumala puhuu edelleenkin. Joka päivä otan tämän Jumalan sanan niin kuin sinäkin teet sen varmasti ja sieltä aina saa jotakin tästä Jumalan sanasta. Jumala puhuu tämän sanan kautta. Minunhan ei aina tarvitse odottaa, että nyt tulee joku erikoissanoma. Meillä on jatkuvasti erikoissanoma täällä Raamatussa. Kaiken aikaa. Ei muuta kuin luemme sitä, niin meillä on erikoissanoma sieltä. Mutta sehän täytyy meidän muistaa, kun sitten joku sanoo, että minä en ymmärrä Raamatusta montakaan kohtaa, en minäkään. Mä oon vuodesta 69, jolloin tulin uskoon, niin siitä lähtien lukenut Raamattua. Ja en minä ole tehnyt niin kuin Arturo Kukkula, että olen pannut ylös kuinka monta kertaa lukenut, mutta kymmeniä kertoja voin sanoa, ihan varmasti voi olla jo 100 kertaa tai ehkä enemmänkin, mitä olen lukenut tämän Raamatun. Ja jatkan edelleen. Ei ole koskaan kyllästyttänyt ottaa tätä Raamattua ja lukea tätä. Tätä kirjoitettua sanaa, joka on erittäin tärkeä meille. Jumala kirjoitusten kautta puhuu, johdattaa, ohjaa, lohduttaa ja niin edelleen. Tehän tunnette hyvinkin varmaan psalmin 119, joka on Raamatun pisin luvuilta, siis anteeksi, jakeiltaan pisin Raamatun luku. Ja, mutta se ja sen psalminhan päällekirjoituksena on Jumalan sanassa on turve ja lohdutus, siis otsakkeena annettu tänne, mutta sieltähän löytyy aivan mahtavia kohtia siitä, että mitä Jumalan sana, kun minä luen, se vaikuttaa. Minä kätken sinun sanasi sydämeni, etten tekisi syntiä sinua vastaan. Minä iloitsen sinun todistusi tiestä niin kuin kaikkinaisesta rikkaudesta. Minä tutkistelen sinun asetuksiasi ja katselen sinun polkujasi. Minä iloitsen sinun käskyistäsi, enkä sinun sanasi unhota. 24 jae, sinun todistuksesi. Nämä kirjoitukset, joita me luemme, ovat minun iloni, ne ovat minun neuvonantajani. Ihania sanoja. Ja yksi tutuimpia kohtia psalmista 105, sinun sanasi on minun jalkaini lamppu ja valkeus minun teilleni. Aivan ihana sana. Ja kun se vielä totta on. Ei tarvitse jotakin ajatella, että tämä on nyt mukaan kauniita sanoja, vaan se on totta. Te olette kokeneet, että me koemme sen. Entä sitten se sana, kun Raamatussa sanotaan, että, no se on tietysti enemmän rukouksesta, mutta sekin on kirjoituksessa täällä. Jumala antaa lupauksen Israelin kansalle, jonka mekin voimme omistaa. Minä johdatan, Jeremian kirjassa, minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoilleen. Niin mä oon näin yksinkertainen, en tiedä oletteko te, mutta mä uskon sen juuri niin kuin se on. Kun minä rukoilen, niin ei ole muuta vaihtoehtoa kuin se, että Jumala johdattaa. Ei ole. Muutenhan se menee kaikki, sitähän me ei voi uskoa mihinkään, jos me ei uskota sitä. On tietysti hiukan
yksi asia siinä, että meidän tulisi myöskin ymmärtää se, että mihin Jumala johdattaa. Sitä rukoilla, mutta Jumala johdattaa. Hän antaa ymmärryksen sitten. Jeesus viittasi usein kirjoituksiin. Olette huomanneet varmaan sen. Ja mitkä ne kirjoitukset olivat? Ne olivat Vanhan testamentin kirjoitukset. Jos joku teille sanoo, että ei ole niin tärkeä se Vanha testamentti, niin sanokaa sille ystävälle, että kuule, nyt olet pahasti harhassa. Ja minä en ota vastaan tuota. Nämä kirjoitukset, jotka ovat täällä Vanhan testamentissa, ovat yhtä tärkeitä kuin Uudessa testamentissa. Minkä tähden? Sen tähden, että ne kaikki asiat, jotka siellä Vanhan testamentissa ovat kerrottu, niin ne toteutuvat siellä Uudessa testamentissa. Jumalan lupaukset. Sen tähden luen molemmin ahkerasti. Minulla on itselleni, tehkää te paremmin, minulla on itselleni tapa, että luen päivittäin kaksi lukua Vanhasta testamentista ja yhden luvun Uudesta testamentista. Joku on sanonut, minä en tiennytkään sitä, mutta joku sanoi, että siinä, sillä tahdilla pääsee niin kuin vuodessa Raamatun läpi. Taitaa olla niin, en tiedä. Mutta joka tapauksessa se on hyvä tapa. Sinulla on toinen tapa, se on ihan ok. Ja vaikka vähänkin kerrassaan, ymmärtäkää oikein nämä. Mutta kun Jeesus oli kiusauksissa, niin mitä hän teki? Matteus 4. Ja siellähän Jeesus joutuu kohta sen jälkeen, kun hän on tullut sieltä erämaasta. Tai hän tulee sitten, kun hän oli täyttynyt hengellä. Tai hän oli käynyt kasteella täyttynyt hengellä ja Jumala oli tunnustanut hänet pojaksensa. Niin hän joutuu hyvin voimakkaaseen kiusaukseen. Hänet viedään erämaahan ja viedään sielunvihollisen kiusattavaksi. Ja kun Jeesus oli paastunut 40 päivää, 40 yötä, tuli hänen lopulta nälkä. Silloin kiusaaja tuli hänen luoksensa ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin käske näiden kivien muuttua leiviksi, sanoi vihollinen siis. Mutta mitä Jeesus teki? Jeesus vastasi ja sanoi, kirjoitettu on. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Kirjoitettu on. Se on sinne. Jumala on itse sanonut, toki Jeesus itse oli silloin mukana, kun se kirjoitettiin, ja hän tiesi sen. Mutta koska Jeesus tiesi, että siinä sanassa, että minkä Jumala on antanut, on Jumala itse. Hän ihmisenä käytti sitä Jumalan sanaa. Ja mä oon kuvannut, että tämä oli semmoinen kolmieräinen ottelu sieluvihollisen kanssa, Jeesuksen ja sieluvihollisen kesken. Ja kun Jeesus sanoi, että kirjoitettu on, ei ihminen elää ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suhta lähtee, sieluvihollinen sai oikein kunnon tällinnaamaan, eikä voinut enää mitään. Mutta ei hän jättänyt siihen. Silloin mä en käytä nyt näitä kirosanoja, koska nämä on Suomessa kirosanoja. Mä en halua käyttää niitä. Anteeksi nyt vain, jos joku loukkaantuu tästä, niin loukkaantuuko. Mutta mä en halua sitä lukea, koska ja nykyinen Raamattu kansalle kääntääkin nämä sanat, nämä, joita me käytetään täällä kirosanoja, niin sielu vihollinen. Niin minä käytän nyt sitä sanaa tässä. En lue sitä alkuperäistä sanaa täältä, koska mä en pidä niistä sanoista, mitkä ovat ne huonommat sanat. Mutta joka tapauksessa, ja samasta asiasta on kuitenkin kysymys. Silloin sieluvihollinen otti hänet kansansa pyhän kaupunkin ja asetti hänet pyhäkön harjalle. Sanoin hänelle, ja nyt sieluvihollinen otti sen kirjoitetun sanan, Jumalan sanan. Jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas, sillä onhan kirjoitettu. Hän antaa enkeleineen käskyn sinusta ja he kantavat sinua käsillänsä, ettet jalkaasi kiven loukkaisi. Ei Jeesus lähtenyt selittelemään sieluvihollista, no joo, kyllä siellä noinkin on kirjoitettu, jaha, katsotaan, mitä tapahtuu. Ei. Jeesus sanoi heille, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Siis Jeesus vastasi sillä sanalla, jossa Jumala oli, niin hän sillä vastasi sieluvihollisen. Ja jälleen sieluvihollinen sai kunnon iskun. No, vieläkään ei sieluvihollinen jättänyt.
Hän otti hänet kansansa sangen korkealle vuorelle, näytti hänelle kaikki maailman valtakunnat ja niiden loiston ja sanoi hänelle, tämän kaiken minä annan sinulle, jos lankeat maahan ja kumarrat minua. Silloin Jeesus sanoi hänelle, siis sieluvyöhän yritti saada hänet, siis sieluvyöhän puhui totta. Hänelle hän on annettu määrätyksi ajaksi ja määrätty ala, jolla hän voi täällä maailmassa temmeltää edelleenkin. Ja temmeltääkin ihan liian todellakin voimakkaasti tänäkin päivänä, niin kuin tiedätte. Se on totta, mitä siellä on. Se on totta. Jumala antoi hänelle määrätyn, mutta vain määrätyn, muistakaa. Ja vain määrätyn valta-alan. Kun Jumala sanoi, että se on stop, niin silloin se on stop. No niin, mutta joka tapauksessa jälleen Jeesus ei lähde mihinkään tähän sieluvihollisen, minä käytän nyt sanaa metkuihin mukaan, vaan sanoo, mene pois sieluvihollinen, sillä kirjoitettu on, Herraa sinun Jumalasi pitää sinun kumartaman ja häntä ainoata palvelemaan. Kirjoitettu on, siinä oli voima. Siis kirjoituksessa, koska jos siinä sanassa, joka oli sinne kirjoitettu, siinä oli Jumala itse, niin siinä oli voima. Ja sen tähden sieluvihollinen ei voinut enää mitään. Silloin hän jätti hänet sieluvihollinen ja katsoi enkeleitä, tuli hänen tykönsä ja tekivät hänelle palvelusta. Toisessa Timoteuskirjeessä, ja luku 3:15, Paavali kirjoittaa, että pyhät kirjoitukset voivat tehdä sinut viisaaksi. Ja niin se on. Pyhät kirjoitukset voivat tehdä sinut viisaaksi. Toinen Timoteuskirja luku 3:15. Sillä Paavali halusi erottaa Timoteukselta muista, että ne pyhät kirjoitukset tekevät viisaaksi. Edelleen me tiedämme sen, että pyhä henki avaa nämä kirjoitukset. Niin kuin Danielin kirjan ensimmäisessä luvussa 17. jakeessa kerrotaan, kuinka kun he halusivat saada Jumalalta viisautta, he rukoilivat sitä ja sitten kerrotaan, että Jumala antoi heille viisautta. Jumala avasi heille kirjoitukset. Luukkaan evankeliumi 24:45, Jeesus ennen kuin hän lähtee taivaaseen, niin sanotaan, että hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään mitä? Kirjoitukset, käsittämään kirjoitukset, koska pyhä henki avaa ne kirjoitukset meille. Se on mahtavaa. Jeesushan sanoi, useasta kohtaa löytyy se, että taivassa katoaa, mutta minun sanani tai kirjoitukseni ei katoa koskaan. Siellä se on sanani, mutta yhtä lailla voin sanoa, että nämä kirjoitukset, jotka Jumala on kirjoittanut tänne, eivät katoa koskaan. Ja aina sama Jumalan sana tulee ilmoittaa sellaisena kuin se on. Matteus 5:19 on hyvin vakava sana, jossa sanotaan näin. Sen tähden, joka purkaa yhdenkään näistä pienimmistä käskyistä ja sillä tavalla opettaa ihmisiä, se pitää pienimmäksi taivasten valtakunnassa kutsuttaman. Mutta joka niitä noudattaa ja niin opettaa, se pitää kutsuttaman suureksi taivasten valtakunnassa. Eli Jumalan kirjoitettu sana, kun me opetamme sitä, niin meidän tulee todella oikealla mielellä kertoa se juuri sellaisena kuin se on. Pyytää armoa, rakkautta, voimaa, viisautta. Totta kai henkikin pitää olla oikea siinä. Emme me moukaroi ihmisiä sanoilla. Se ei ole oikein. Mutta me kerromme sen Jumalan totuuden sellaisena kuin se on. Ja se on muuten jännä, että silloin kun ihmisille kertoo sen Jumalan sanan totuuden sellaisena kuin se on, niin se vaan vetää ihmisiä enemmän puoleensa kuin se, että yritetään vesittää tämä sana. Te tiedätte, että minä en käy mitään nyt sormella osoittamaan mihinkään suuntaan, mutta onhan se murheellista, että meidän maassamme vesitetään Jumalan sanaa. On se tosi murheellista. Mutta tämä tästä, se on suuri rukousaihe, että vielä meidän maassamme toteutettaisiin sitä, että Jumalan sana uskotaan, julistetaan sellaisena kuin se on. Kaikessa nöyryydessä Jumalan edessä, mutta pidämme kiinni Jumalan sanasta. Paavali myös kirjoittaa Jumalan sanasta, että Jumalan valtakunta ei ole myöskään ainoastaan sanassa, vaan voimassa.
Ja se on sitä, että kun tämä Jumalan sana lupaukset ja Jumalan sana meissä alkaa elää, niin kuin sanoin, siitä tulee se elävä voima meidän elämässämme, niin silloin se on sitä voimana. Se vaikuttaa meidän elämässämme. Se on vaikuttanut sinun elämässäsi, tiedän sen, ja vaikuttakoon se yhä enemmän meidän kaikkien elämässä. Nyt ihan loppuun lyhyesti kerron teille omasta elämästäni yhden tilanteen, jossa oli hyvin ratkaisevana Jumalan sana. Erittäin ratkaisevana. Olimme silloin siirtolaistyössä tuolla Ruotsissa ja Borgsjön kaupungissa. Ja olin silloin jo ollut sitten pari vuotta siinä seurakunnan työssä. Ja jostakin syystä terveyteeni alkoi tulla sellaisia asioita, joka heikensi minun terveyttäni kaiken aikaa. En käy kaikkia selittämään teille, ei se ole tarpeellista. Minä vaan nyt kerron näin lyhyesti sen. Ja sitten aina tuntui vain kunto heikkenevänä. Ja niinpä sitten eräs vanhemmista veli tuli yhden päivän minun luokseen. Olin käynyt lääkärillä ja pyytänyt apua. Se on ihan ok, niin pitääkin tehdä. Toki olin totta kai pyytänyt apua Jumalalta. Sehän on selvää. Uskovina me pyydämme aina Jumalalta apua. Ja Jumala välillä vastaa ihan heti, välillä viiveellä ja välillä lääkärien kautta. Uskotteko samalla tavalla? En tiedä, mutta minä uskon näin. Joka tapauksessa ei sitten tuntunut ne lääkärien neuvot, mitä sieltä saatiin auttavan, niin yksi vanhemmista veli tuli minun luokseni ja sanoi, että kuule, kyllä sinun täytyy nyt lähteä sinne Suomeen lääkäriin, siellä on paremmat lääkärit. Hän ajatteli näin. No hänellä oli erittäin hyvä tuttu Oulun yliopistollisessa keskussairaalassa lääkäri, joka hän tunsi, ja hän sanoi, että minä vien sinut sinne. No minä sanoin, että selvä on, hyvä on. Eihän sitä tiedä, auttaako se. Tai jos ei lähde, niin ei tiedä, auttaako se. No sitten me lähdettiin ja käytiin siellä ja tehtiin erilaisia tutkimuksia ja niin edelleen. Mutta ei ne tuntunut nekään sillä ratkaisesti auttavan. Mutta edellä päivänä tulee eräs henkilö minun luokseni, uskovainen siis, veli. Hän tulee minun luokseni ja hän sanoo näin, että kun juteltiin siinä, oltiin joku ajan jutellut, niin hän sanoo mulle näin, että kuule, sinä tulet saamaan Jumalan sanasta yhden pisaran. Ja sen voimalla sinä nouset kaikesta ja kaiken yläpuolelle. Meni jonkun aikaa siitä, kun olin huoneessani siellä aika väsynyt ja rukoilemassa, yritin rukoilla, ei oikein tiennyt osanko, oliko niin väsynyt, että en osannut rukoillakaan enää. Puhumattakaan siitä, että olisin jaksanut paljon Raamattua lukea. Mutta olin siinä huoneessani ja avasin Raamattuni ja silmiini osui sana, voidaan sanoa näin, joka löytyy Filippiläiskirjeen luku 4 ja 13. Te tiedätte nähtävästi sen. Ja siinähän lukee näin, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ja se oli se pisara, joka nosti minut kaiken yläpuolelle. Silloin minä rukoilin ja sanoin Jumalalle, jos minä elän sinulle, jos minä kuolen sinulle. Ja siitä lähtien kaikki alkoi väistymään. Nyt te ymmärrätte, mikä merkitys on Jumalan sanalla. Mikä voima on kirjoitetussa sanassa, Jumalan sanassa, kun Pyhä Henki yhtyy siihen. Ja Pyhä Henkihän aina yhtyy Jumalan sanaan. Sen tähden rohkaisen sinua, rakas ystäväni, tänä iltana. Tartu kiinni yhä voimakkaammin Jumalan sanaan ja kirjoituksiin. Sinä olet aina silloin voittajan puolella. Tuntui miltä tuntui, tai näytti miltä näytti. Tässäkin maailman ajassa, jolloin nyt todella mylvii. Ja meidän on vain, rakkaat ystävät, todettava, että Jumalan omina me olemme aina siellä Herran omana voittajan puolella, mutta nämä ajat eivät tule paranemaan tästä, ikävä kyllä. Nämä eivät tule vaan paranemaan tästä. Mutta taistelun keskellä me tiedämme, että meillä on tämä sana, joka kestää.
kaiken keskellä. Se on koeteltu. Niin kuin psalmitikas sanoi, se on tulessa koetettu. 7-kertaisesti on se semmoinen sana siellä, että se on tulessa koetettu. Tämä sana kestää. Joka tähän sanaan turvaa, ei koskaan häpeä joudu. Amen.